Kohde ryhmäalue verisille 2100 metriä lähdöstään pois numero 6 Neistö Pomier. Lopseksi ja toto 60 spelis tredi avdeling toto fyrdas första linjalla för van burga hästar 1609 meträstä ruki numero 6 Neistö Pomier. Lähtöoton liikkeelle starttiin runsaata 100 metriä. Lähtö hyväksytään hyvin liikkeelle keskeltä rataa 5 Kamil Kievitsov, sisältä 1 Stone Lawson ja 2 Holiday Ors, mutta 5 Kamil Kievitsov kärkeen, kun ollaan ensimmäisen karteen pohjassa. 1 Stone Lawson johtavan kantaan, 2 Holiday Ors toista rataa nyt johtavan kimppuun näkyselemään kärkipaikkaa. 4 Sun Sweeks Mayday tulee sitten toista rataa seuraavana, 3 sisällä, 3 Olivia Trot nyt 4 sisällä, kun kärkipaikka vaihtuu. Etusuoraan tullaan ja kärkipaikan on hakenut 2 Holiday Orsa sen nimiin avauspuolikas. Mennään aikaan 11.5. Kierrossa matkaa maaliin 5 Kamil Kievitsov seuraa johtava tämän rinnalla toista rataa 4 Sun Sweeks Mayday 7 Haras Dupin toinen ulkona 3 ulkona 11 Begemot Frido ja 14 toista rataa 8 Zeus Photo. Tallikarteista on 8,5 metriä matkaa maaliin, kolmannessa sisällä 1 Stone Lawson, 4 sisällä 3 Olivia Trotto, 5 sisällä 9 Real Redde ja purkan päättää sisärataa 10 Aragon Hossa. Viimeistä kertaa kartaan takasuoralle ja 2 Holiday Ors johtaa, 5 Kamil Kievitsov seuraa, sen rinnalla on 4 Sun Sweeks Mayday. Holiday Ors on toto 6-vitosessa pelisuosikki ja vetää 1000 metrin väliajaksi 12,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille 5 Kamil Kievitsov johtavan kannassa, tämän rinnalla 4 Sun Sweeks Mayday ja kaukaa takaa tykittää vahvasti 8 Zeus Photo etenee kolmatta hyvin kohti kärkeä, sen kantaan kirissä 11 Begemot Frido. 3,5 metriä matkaa maaliin ja 2 Holiday Orsa hallitsee kärjessä. 5 Kamil Kievitsov on seiden takana vailla kiritilaa 4 Sun Sweeks Mayday on tämän rinnalla. Ja kolmatta näiden rinnalla 8 Zeus Photo 7 Haras Dupin kääntää nyt toisesta ulkoa kiriin jo neljännelle. Kun kaadutaan loppusuoralle ja 2 Holiday Orsa jatkaa kärkipaikalla. 100 metriä matkaa maaliin sen takaa saa kiritilaa 5 Kamil Kievitsov. Se olisi yllättäjä toto 6-5 peli, mutta ykköseksi vetää 2 Holiday Orsa. Viimeinen puolikas lähdössä 6 aikaan 12.0, siis femurometer 12.0. Ja nyt on 10 minuuttia aikaa lähdön 7 esittelyyn defileering om 10 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan kaksi Holiday Ors, Antti Veteläinen, kilometriaika 12.0. Tähän Holiday Orsin, niin kuin, mutta Tomi lähti vielä sitten ulospäin, että voimia, koska käänsi, että no on niitä juttuja justiin, mutta tavallaan jos sillä olisi oma paine ollut, niin siihen olisi heilahtanut Holiday Orsin selkään. 12.0 oli päätös puolikas ja seuraavana voittaja haastattelu. Antti Veteläinen, mitäs tuo lähtökiihdytys meni, eli ketä vastaan siinä oikein ajettiin? No kyllä siinä kaikkia ulkopuolella olevia vaan yritettiin pitää ulkopuolelle ja sitten kun Marko pääsi keulaan, niin Marko kyllä heti näytti merkin, että hän Antti vaan tulle ja tosi suosiolla saatiin sitten keulaan. Mitäs tiukalle tuo voitto lopulta sitten meni? No kyllä se tosi tiukalle meni, mutta jotenkin tuntui, että lapun takaa kun tuli hevonen näköiselle, niin hevonen alkoi heti vastaamaan, että kyllä hevonen on nyt elämänsä kunnossa. Onnitteltua tästä. Kiitos. Ja voittajakehään saapuu 6. lähdön toto 6-5 pelin 3. toto 4 pelin avauksen. Voittanut 2 Holiday Ors.
Sen on kasvattanut Toivo Lindroos Sami Sistonen Oriveteltä. Omistaa Sami Sistonen myöskin valmentaa ja Antti Veteläinen ohjasti Toto 65 voiton johtopaikalta kilometreillä 12.0. Oikein lämpimät onnittelut. Tämä oli Holiday Horsille jo kauden toinen ykkönen, uran 14. Voittaja onnittelemassa Veikkauksen ravitietäjät. Holiday Horsia hoitaa sen valmentaja Sami Sistonen. Ja tässä vielä kunniakierrokselle kolmannen Toto 65 kohteen nelkun avauksen kuudennen lähdön voittanut kaksi Holiday Horsia. Antti Veteläinen ohjaksissa. Voittotulos 12-0. Tulerestyslöydössä 6 kuuluu kaksi Holiday Hors, 5 Kamil Kivitsov, 1 Stone Lawson, 2 Femme et, Onyx Földeni Mål.